Mutta mennään näihin ryhmätöiden purkuun ja tasapuolisuuden nimissä, niin mennään sitten, kun ajatellaan, että mikä meillä on käytettävissä oleva aika, niin 8 minuuttia per ryhmä olisi aikaa käydä läpi se, mutta se tietenkään 8 minuuttiin tiivistää tuommoinen yli tunnin keskustelu, niin se vaatii aikamoista taitoa ja se me nyt sitten nähdään, että miten sihteeri tai puheenjohtaja, kumpi nyt on valikoitunut tähän ryhmän tuotoksen esittelijäksi, mutta että ei haittaa, siis kaikkihan nämä on kaikille jaettavissa ja tämä edelleen niin kuin kehittyy, että niihin pääsee sitten pureutumaan myöskin jälkeenpäin. Mutta että lähdetään ihan sitten näissä numerojärjestyksessä ja täällä on ryhmän 1 esitys valmiina, niin olepa hyvä. Eli meillä oli teemana perhehoidossa olevien lasten tärkeät ihmissuhteet ja niiden tukeminen. Kiintymyssuhde teoreettisesta näkökulmasta, mutta me nyt varmaan tämä viimeisin vähän unohdettiin, pohdittiin ylipäätään näitä. Meillä oli hyvin keskusteleva ryhmä ja meillä meni kyllä ihan se 1,5 tuntia, mutta emme nyt kahvitaukoa sentään käytetty tähän. Eli tämä, miten hyvin mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet, niin todettakoon nyt ensin, että mallinnusta niin hyvin harvat oli ehtineet lukemaan, mutta paljon keskustelua syntyi mallinnuksesta huolimatta. Ja todettiin, että nyt olemassa olevassa tilanteessa niin biologiset vanhemmat on jääneet hieman vähemmälle. Ja jos saadaan vanhempia läheisiin luotua ja lupa lapsen asioista vastaavalta sosiaalityöntekijältä joustaa asiakassuunnitelmaan sovituista asioista, niin se on tärkeää. Eli tarkoittaa sitä, että asiakassuunnitelmahan määrittelee yhteydenpitoa, mutta et millä sopimuksilla ja kuinka sovitaan sitten siitä, että jos niistä poiketaan, että kuinka yleisluontoinen on se asiakassuunnitelmassa sovittu yhteydenpitotapa ja paljonko on sitten vanhempien keskinäisen sopimisen mahdollisuutta siinä. Mutta tarvitaan välineitä, keinoja ja apua sosiaalityöstä tämän problematiikan ratkaisemiseen. Ja sitten luottamussuhde ja sen rakentaminen niin kaksien vanhempien välillä kuin myös sosiaalityöntekijään ja kaksien vanhempien välillä, niin se on. Sen rakentaminen kestää, ei sitä yhdessä eikä kahdessa tapaamisessa luoda ja siihen tarvitaan välineitä, kärsivällisyyttä ja aikaa. Kakkoskysymys, mikä olisi hyödyllisintä ensisijaista, niin todettiin se, että se on luottamus ja vuorovaikutus kaikkien perhehoidon tekijöiden välillä on ydinkysymys, että se saadaan aikaan ja että se toimii hyvin. Ja silloin kun se toimii hyvin, niin lapsi voi myös hyvin. Ja on tärkeää, että lasta kannustetaan ja tuetaan siihen yhteistyöhön ihan joka taholta. Ja sitten mietittiin sitä, että saisiko hyvin toimivista eroperheistä mallia tai tarttumapintaa myös kaksien vanhempien perheiden väliseen yhteistyöhön. Että onko siellä jotain semmoista, mistä voisi saada hyviä käytäntöjä. Ja sitten todettiin, että suku ja biologiset vanhemmat ovat lapsen elämässä aina. Ja yhteistyö ja yhteydenpito lapsia ja suvun kanssa on tärkeää lapsen kasvun ja tunne-elämän kehityksen kannalta. Ja sitten tämä yhteinen jaettu vanhemmuusteema on myös keskeisessä roolissa. No sitten mietittiin, että näitä näkökulmia, mitä ei oltu mallinnuksesta löydetty, niin on se, että kuka määrittää lapselle tärkeät ja läheiset ihmiset, joihin sitä yhteyttä muodostetaan. Ja mikä on lapsen osallisuus omassa asiassaan. Keneen lapsen tulisi pitää yhteyttä ja entäpä jos lapsi ei haluakaan pitää yhteyttä siihen henkilöön tai ryhmään, mitä hänelle on määritelty esimerkiksi vanhemmat läheiseksi. Tai jos hän haluukin pitää yhteyttä semmoisiin tahoihin, jotka muut määrittää, että ei ole niin suotavia tai toivottavia yhteydenpitotahoja, niin miten tämmöisissä tilanteissa toimitaan? Ja etenkin muutosvaiheissa
sijoituksen alkaessa, sijoituksen päättyessä, kaikkien muutosten myötä, niin olisi pohdittava, että miten turvataan lapselle tärkeät ystävyyssuhteet ja niiden jatkuminen, niin ettei se lapsi vaan yhtäkkiä katoa sieltä koululuokastaan tai päiväkodistaan tai kyläyhteisöstä. Ja siinä yhdessä mietittiin tätä somen hyväksikäyttöä, että tukeeko se ja miten se saataisiin tukemaan yhteydenpitokäytänteitä. Ja sitten tähän mietittiin myöskin sitä, että tunnistetaanko perhehoitajan rooli lapsen vanhemman kasvatustyöntekijänä, että sitä kuitenkin ilmeisesti ja kaikitenkin ainakin puheesta perustuen niin käytännössä on, että sijaisvanhempi, sijaisperhe tukee myös biologista vanhempaa, vaikka se virallisesti ei kuulu heidän tehtäviinsä. No sitten huomioitava, että ei syrjäytetä biologisia vanhempia ja kaikista lasta koskevissa yhteistyöasioissa niin biologisen vanhemman mukanaolo ja mukaantulo on tärkeää. Ja se, että oman kodin avaaminen sekä sosiaalityölle että biologisille vanhemmille vaatii perhehoitajalta kasvuprosessia. Että kaikki ei heti ole valmiit ottamaan biologisia vanhempia sinne omaan kotiin tutustumaan lapseen tai kyläilemään. Ja tämmöiseen yhteisyyteen kaivataan lisää välineitä. Samoin kuin biologisten vanhempien aktivoimiseen, että on vanhempia, jotka syystä tai toisesta häviää lapsen elämästä pitkiksi ajoiksi välillä, voi häipyä ihan kokonaankin ja ihan todistetusti tiedetään, että se ei lapsen kannalta ole mikään hyvä juttu, että jos vanhempien yhteydenpitoa ei ole. Ja sitten todettiin myös se, että pitää muistaa, että lapsella on oikeus kiinnittyä ja kiintyä myös perhehoitoperheen sukuun ja läheisiin ihmisiin ja myös niiden ihmissuhteiden jatkuminen täytyy sitten taas muutosvaiheessa miettiä ja turvata, että miten jatkuisi sitä pysyvyyttä ja jatkuvuutta lapsen elämään, niitä läheisiä suhteita. Ja sitten mietittiin sitäkin, että onko lapsen ääni ja osallisuus tarpeeksi huomioitu tässä mallinnuksessa, että miten se lapsen oma ääni tulee kuulluksi ja mitä se sitten vaikuttaa. Ja sitten tästä käyttöönottojutusta, niin todettiin, että omanlainen toimintamalli yhteydenpitoon on olemassa. Ei ole mitään yhtä ja yleistä, että jokaisen lapsen tilanne on ainutkertainen, ainutlaatuinen ja yhteydenpitokäytänteet myös sen mukaisesti. Ja sitten mietitytti, että keitä perheitä kartoitetaan siinä vaiheessa, kun huostaanottaa valmistellaan, niin mahdollisiksi läheisverkostoperheiksi. Että kuka määrittelee, että onko se lapsi. Lapsen mielipide saattaa olla aivan eri mielipide kuin lapsen vanhempien ja lapsen vanhemmilla. Ja varsinkin jos ovat erossa, niin saattaa olla myös aivan eriävät mielipiteet keskenään siitä, että ketä perhettä ajatellaan. Ja sitten todettiin, että sen luottamuksellisen suhteen luominen lapseen vaatii aikaa. Ja samaten vaatii aikaa saada selville, että mikä se hänen mielipiteensä on siitä, että kuka on läheinen hänelle. Sitten yksi näkökulma oli tämä, että luottamus syntyy vasta, kun kahdet vanhemmat pääsevät keskustelemaan ilman sosiaalityöntekijää. Tämä koskee nyt lähinnä jo siellä sijoituksessa olevaa lasta. Että ei välttämättä niissä asiakassuunnitelmaneuvotteluissa, niissä on usein jännitteinen tunnelma. Tulee semmoisia asioita, mitä ei välttämättä haluaisi toisen edes kuulevan, toisen vanhemman. Ja niissä neuvotteluissa ei kuitenkaan pystytä ottamaan kaikkien osapuolten tunteita huomioon. Ja neuvottelupaikan mietintä. Esitettiin, että voisi olla myös perhehoitoperheessä ja toisaalta todettiin, että joissakin kunnissa hyvinkin on ollut käytäntö, että ne on ainakin siellä perhehoitoperheessä, että toisissa kunnissa ne on aina toimistolla. Ja sitten oma mietintäni oli tämä, että entä biologisen perheen kotona? Voisiko joskus olla myöskin siellä neuvottelu? Että aina kun sen tarvii olla näiden NS-parempien ihmisten luona. Ja sitten ehdotettiin myöskin niin kuin kaikkien näiden suositusten pohjalta tai ajatus se, että yhteisiä tapaamisia, niin sijaisperheiden
mahdollisesti myös biologisen perheen ja sosiaalityöntekijöiden keskinäisiä yhteisiä tapaamisia, että mietittäisiin, että miten näitä käyttöön otetaan sitten. Että kukaan osapuoli ei määrittelisi toisen tekemiä juttuja. Että tämmöisiä. Saa kommentoida, saa lisätä. Kiitoksia. Kiitos todella paljon. Ja mennään sitten varmaankin eteenpäin. Ja seuraava ryhmä oli yhteinen vanhemmuus, jos oikein muistan. Joo, ryhmä kakkonen oli yhteinen vanhemmuus. Ryhmä kakkonen ei onnistunut tässä koordinoinnissa näin hyvin ja sihteeri ei niin hyvin tässä kirjaamisessa. Joten sihteeri kertoo, että nähtiin, että sosiaalityöntekijällä on iso rooli siinä sillan rakentamisessa sen biologisen perheen ja sijaisperheen välille. Nyt kun ei ole näitä muistiinpanoja, niin sitten myöskin nähtiin, tai syntyi tämmöinen, minusta se oli hyvä idea, tämmöisestä hykyperhekahvilasta, missä voisi kohdata nämä sijaisperheet ja biologiset perheet. Eikö se mennyt näin? Joo. Ja sitten nousi myös keskeiseksi semmoinen niinku riittävän ajan varaaminen sille työskentelylle, mikä tehdään perheiden kanssa, näiden biologisten perheiden kanssa. Ja nähtiin, että se olisi sosiaaliohjaajien työtä. Ja nyt sihteeri kauheasti pahoittelee, kun sihteerin muistiinpanot on tuolla tikulla kassissa, mutta niin mitäköhän muuta mä unohdin sanoa. Meillä oli mennään kauhean intensiivinen keskustelu ja sihteerin voimavarat meni siihen, että sihteeri kirjoitti. Niin sihteerin on pakko myöntää, että aika tyhjä on pää tässä kohtaa. Mä autan vähän. Sihteeriä. Joo, me keskusteltiin, nimenomaan meidän tehtäväksään tuli katsoa niin kuin biologisen vanhemman näkökulmasta, niin me nostettiin nämä asiakassuunnitelmat ja näiden niin kuin se idea siinä, että ne vanhemmat saisi ne palvelut siihen kuntoutumisen tueksi ja todettiin, että tällä hetkellä tilanne on, että niitä asiakassuunnitelmia ei ole pystytty laatimaan ja pitäisi pystyä ja pitäisi tehdä vielä yhteistyössä niiden niin kuin muiden toimijoiden kanssa sen päihde- ja mielenterveys, jos siellä on sellaisia palveluita on tai on tarve niin. Ja sitten me puhuttiin siitä niin kuin että miten olla vanhempi siinä lapsen arjessa mukana ja se voi olla valokuvan lähettämistä WhatsAppin kautta ja nimenomaan niin kuin vanhemman kutsumista sitten siihen arkeen mukaan sillä tavalla, että ne tapaamiset voi olla siellä perhehoitoperheessä tai osallistua niihin juhliin, mitä vietetään. Ja sitten se oli, että koettiin, että oli tärkeänä se parityöskentely, että jää tilaa sille reflektoinnille. Että koettiin, että tehdään niin vaativaa työtä, että tämä vaatii parityöskentelyä. Joo. Ja ainut mistä, se tuli tuohon malliin kritiikiksi, että jotenkin nähtiin, että se painottui paljon siihen perhehoitajan tuki, että se vanhempien tuki oli jäänyt niin kuin vähemmälle siinä mallissa. Ja sitten siitä, mistä oltiin eri mieltä, kun siellä oli siinä mallissa kohta, että vanhempi saisi yhdessä lapsen kanssa mahdollisuuden erilaisiin perhehoitopaikkoihin tutustua ja valita sieltä niin kuin omansa, nähtiin, että se on sitä sosiaalityön ammattitaitoa, se mätsäys. Että toki niin kuin osallistaa perhe niin kuin toisella tavalla, mutta ei näin, että he valitsisivat. Joo, että se kritiikki tuli mallia kohtaan. Joo. Hyvä, mutta tässä oli varmaan. Niin. Siinä oli sillä perhehoidon lomatyöntekijä, biologisen perheen lomatyöntekijä ja sitten se lapsen asuus vastaava sosiaalityöntekijä. Se nähtiin sellainen niin mallina siinä. Hyvä, kiitos tarkennuksesta. Kuuliko ja sitten se mallinnus. Haluan siitä. Niin, me puhuttiin.
puhuttiin paljon siitä, että samanlailla kuin on perhehoitajille mallinnettu tätä työskentelyä ja muuta, niin ihan yhtä lailla me koetaan, että nämä biologiset vanhempien työskentely voitaisiin mallintaa ja miettiä sitä, minkälaista työskentelyä missäkin niin kuin sijaishuollon aikana niin kuin tarvitaan. Se, itse työskentely me usein nähtiin, että se olisi konkreettisesti sosiaaliohjaajan niin kuin ammattitaitoon kuuluvaa ja sosiaalityöntekijällä tietysti se prosessin johto siinä, mutta olisi se oma työntekijä perheelle, siis kummallekin perheelle ja sitten sosiaalityöntekijä vastaisi siitä prosessista. Mutta se pitäisi myös mallintaa tähän, että se puuttuu tästä tämänhetkisestä niin kuin kuvauksesta. Mainiota. Kiitos. Ja tämä oli hieno osoitus siitä, että miten tämä voi tapahtua tälleen ryhmätyönä ja lennosta. Että kiitos siitä. Ja diathan meillä oli luvassa sitten myöhemmin, eikö vaan? Joo. Ja seuraava ryhmä olikin sitten sosiaalityö ja sosiaaliohjaus ja muu perhehoitajan tuki. Kiitos. Ja varmaan näissäkin vielä viilataan näitä sanamuotoja. Mutta nämä on mietteet meidän osalta meidän ryhmästä. Joo. Eli mitkä oli meidän ryhmässä kehittämishaasteina koettiin, niin oli nimenomaan mitä täällä on tullutkin, että se vanhemman sosiaaliohjauksen kehittäminen ja jäsentäminen, että se koetaan tärkeänä ja että se on haasteena ja että se on myös yksi tukimuoto perhehoitajille, että vanhempi saa omaa tukea. Hyödyntää kumpikin työskentely toisiaan. Tärkeänä pidettiin se, että olisi näiden kotien yhteistä toimintaa. Yhtenä mainintana oli tässä muun muassa toi siltatyöskentely, että sitä hyödynnettäisiin tämän tyyppisissä tilanteissa. Sitten mietittiin myös sitä, että millä tavalla voitaisiin saada sitä vanhemman tukea enemmän tasapainoon sen perhehoitajien tuen kanssa, että myös kehittää niitä avohuollon palveluja niin, että ne olisi paremmin myös sitten vanhempien käytettävissä ja saatavuudessa ja toki sitten myös, niin kuin sitten myös mahdollisesti ehkäisemässä myös sijaishuollon tarvettakin kaiken kaikkiaan. Ja sitten yksi näkökulma tähän oli myös se, että lapsi hyötyy myös siitä, että on tietoinen, että hänen vanhempansa saa tukea ja että se on myös sellainen tunnetason tärkeä asia. Sitten mietittiin myös kehittämishaasteena sitä vastuusosiaalityöntekijöiden asiakasmitoitusta tai ylipäänsä sitä, että kun yhdennettyä lastensuojelua tehdään, niin että sitten myös näissä kaikissa joko avohuollossa tai sijaishuollossa, perhehoidossa, tai että olisi myös jotenkin sellaiset sopivat mittasuhteet, että kaikkiin niihin olisi sopiva määrä aikaa. Puhuttiin myös valmennuksesta ja mitä siinä on meneillään, ja jotenkin meitä puhututti tässä kohtaa nämä kaksi asiaa, eli että miten sitä ajatusta edelleen siitä julkisesta kodista voitaisiin vahventaa, mitä kaikkea se tuo siihen, että lapsi tuo tullessaan paljon eri toimijoita sinne kotiin, joka on ollut aikaisemmin yksityinen, mitä ajatuksia se herättelee. Ja sitten mitä on aamupäivänkin aikana ollut myös se, että sijoitus on määräaikainen ja sitten versus siihen, että lapsella pitää olla sitten se ajatus siitä, että on täysi perheenjäsen ja mitä tai minkälaisia erilaisia jännitteitä nämä kaksi näkökulmaa voi tuoda toisiinsa. Sitten toteamus siitä, että perhehoitoperheet on myös hyvin erilaisissa asemissa peruspalvelujen saatavuuden suhteen, joka tarkoittaa sitten myös sitten siitä lastensuojelusta saatavien palvelujen näkökulmasta sitä, että peruspalvelut ei ole samalla tasolla. Mietittiin sitä, että mihin hätään saadaan lastensuojelusta apua ja mihin hätään sitten peruspalveluista. Tai sitä, että onko niin, että on myös ymmärrystä siitä, että sijoituksesta huolimatta lapsilla tai nuorilla voi olla ihan kehitykseen liittyviä normaaleja kehitysvaiheita, jolloin se ei sitten niin kuin ole aina sitten
pelkästään sijoituksesta liittyvää oirehdintaa tai traumatisoitumista. Ja miten sitten jotenkin, että onko se myös semmoinen asia, että tunnepuolella siihen voi löytyä sitten muita apukeinoja tai palvelun tuottajia. Ja sitten jotenkin myös se, että et minkälaisia sitten myös, kun lapset oireilee tai reagoi tai on haastavia, niin mitä kaikkea se herättelee myös sitten perhehoitajissa yhtä lailla. Tässä ei ole mainittu, mutta ajattelen, että myös meissä työntekijöissä. Ja taitaa olla pallukko vähän tai eri kohdassa, mutta sitten mietittiin myös eri osapuolten roolien selkiyttämistä. Muun muassa päätöksenteon suhteen. Täälläkin on puhuttu paljon aamupäivän aikana sitä, että sellaiset tekniset asiat, kun on mietittynä etukäteen, niin sitten jää ehkä semmoiseen laadullisiin ja sisällöllisiin asioihin tai pohdintoihin enemmän aikaa. Sitten mietittiin myös tätä ennen sijoitusta, sijoituksen aikana, sijoituksen jälkeen kaikkiin osapuoliin kohdentuvana tuki tosi tarpeellista, jos varsinkin on äkillisesti päättyviä sijoituksia, niin että siinä kohdassa muistetaan myös nämä kaikki toimijat ja osapuolet. Ja sitten se toteamus, että joskus myös sijoitukset tehdään kiireaikataululla hyvistä suunnitelmista huolimatta, jolloin valinnat tehdään olemassa olevilla tiedoilla saatavilla perheillä. Ja että millä tavalla siinä kohtaa kaikki tarpeellinen tieto lapsen sijoitusta ajatellen olisi hyödynnettävissä, joka on sitten se tuo, että kenen ammattitaitoa, keiden kaikkien on mahdollista hyödyntää siinä sijoitusta suunniteltaessa. Sitten mikä oli hyödyllisintä tai ensisijaista, niin siinä puhe korostunut tuohon moniammatilliseen tiimiin, mietittiin sitä, miten minkälainen tai suuri vaikuttavuushyöty siitä olisi asiakastyöhön siinä, että tiimin toimijoiden yhteistyötavat tulee ajan kanssa tutuiksi siinä, kun on tuttuutta, niin myös erityisosaaminen on paremmin hyödynnettävissä ja kalenterointi pienemmässä porukassa voi olla helpompaa. Ja millä tavalla sitten toisaalta näiden tiimien välisiä tai yhteistoimintaa myös muiden tulosalueiden kanssa olisi mahdollista konsultoida ja siitä sellaisesta jokainen hyötyy näkökulmasta. Se roolien selkeys se oli tuossa jo sanoin aikaisemmin. Ja se, että niissä tiimeissä täällä on myös näköjään vähän tätä ajatuskatkoja ollut, että niissä voisi myös hyödyntää, että kun on olemassa sitten jo sosiaalityöntekijöitä, ohjaajia, niin myös sitten näitä erityisosaamista, perheterapeuttia tai psykologia voisi olla hyödynnettävissä semmoisissa vähän kiertävissä tehtävissä, jolloin se konsultaatiorakenne olisi jo muodostettu ja olisi helpompaa se konsultointi ja hyötykäyttö. Tähän oli myös sitten Eksotesta mallia, että jotenkin että on olemassa semmoinen tukitiimi, joka vastaa sitten niihin akuuttiin hätään ihan aika pitkällekin iltaan oli, että sitten se tähän tavoitettavuuteen niin olisi yksi ratkaisu. Sitten puhuttiin myös, mitä kaikkea pysyvyys ja sen mahdollistaminen, miten se olisi mahdollista ja että kuinka tarpeellista tiedetään kaikki sen olevan. Mitä puuttuu, mitä näkökulmia, niin tässä on aikaisemmista tullutkin nimenomaan se, että vanhempien sosiaaliohjaus näkyvämmäksi. Ja sitten, että voisi olla enemmän sitä yhteistä toimintatapojen arviointia ja kehittämistä, jossa voi arvioida jotenkin itse omaa toimintaa ja myös sitten sen työkaverin toimintaa. Ehkä se, tässä kun on tämä kunnioittava arviointi, niin ehkä se oli meidän puheessa semmoista ihmettelyä tai sitä kyselyä, että kun on erilaisia työtapoja tai toimintatapoja tai näissä eri palveluissa ollut, niin että mitä sen taustalla on jotenkin siitä sellaista uteliaisuudesta, että haluan ymmärtää, mitä sen niiden päätösten tai toimintatapojen takana on.
puhuttiin siitä, että vahvempaa yhteistyötä näiden eri lapsen hoitotahojen ja palveluntarjoajien kanssa, jotta se konsultointi olisi helposti saatavaa. Nähdään sen yhteiset hyödyt ja että se mahdollistuisi sen yhteisen kouluttautumisen muun muassa sen kautta, että olisi tietoa enemmän erilaisista työtavoista ja näkökulmista. Ja että sitten jotenkin voitaisiin saada sellaisia hyviä toimintatapoja yleistymään, eikä olisi sitten vaan sellaisia yksittäisiä osumia, laitoin tuohon, että sellaisia asiakastilanteita tai tapauksia, joissa se jo toimiikin, mutta että enemmän sellaisia yleisiä toimintatapoja. Sitten mitä paikallisesti, niin mietittiin sitä, että mitenkä tämä asiakasmitoitus saadaan kohdalleen, ja eipä siihen vielä saatu ratkaisua, mutta se jäi mietittäväksi, että kuinka se tehdään ja miten sitä voi liikutella. Työtehtäviä ja rooleja onkin jo järjestelyssä meneillään. Ja tässä kohtaa ehkä se vaatii enemmän sit sitä, että etenemissuunnitelmaa, että mitä nyt tämän jälkeen, mitä tehdään. Ja millä tavalla sitten eri, tuossa on työntekijöitä, mutta toimijoita sitten sitoutetaan siihen uudenlaisen mallin kehittämiseen tai uudenlaiseen tapaan tehdä työtä. On se sitten työntekijä tai asiakas tai perhehoitaja. Kiitos paljon. Ja sitten putkeen heti 4. ryhmä. Anne, ole hyvä. Hyvä. Niitä ei nyt kuulua mistään tuolta. Mä tuuraan nyt mun sihteeriä, joka joutui lähtemään tässä asiakaskäynnille. Meillä oli teemana tosiaan opiskeluhuolto ja puhuttiin ehkä yleisestikin sitten koulusta ja koulunkäynnistä ja koulunkäynnin tukemisesta ja semmoisista erilaisista yhteyksistä sitten sinne kouluun ja opiskeluhuoltoon ja oppimisen tukeen. Meillä oli kanssa ryhmässä sellainen tilanne, että kovinko moni ei ollut sitä mallinnusta etukäteen lukenut, tutustunut, joten käytiin alkuun muutamia sellaisia pääpointteja siitä mallista ja sitten mietittiin, että miten se yleisesti tähän opiskeluhuoltoon niin kuin linkittyisi. Ja mallinnuksessa varmaan semmoinen keskeinen kehittämishaaste varmaan oli se, että opiskeluhuollon ja koulun osuuden kohta oli aika kevyesti siinä esitetty. Eli siinä oli viittauksia tähän sisukasmalliin, mikä on hyvä malli kyllä, mutta ei suinkaan niin kuin koko Suomessa mitenkään käytössä. Ja me puhuttiin sitten Päijät-Hämeen semmoisista yhteisistä käytänteistä. Tuossa on Hollolassa ja Orimattilassa muun muassa tehty tämmöisiä lupakaavakkeita, joilla on saatu ikään kuin synnytettyä sitä yhteistyötä sitten koulun ja sosiaalityön ja perhehoitajien ja näiden biologisten tai kotiperheen vanhempien kanssa. Eli sillä lailla saatu sitä esimerkiksi tiedonjakoa käyntiin ja niin kuin sitä roolitusta jotenkin selkeämmäksi siitä, että miten niitä lasten asioita koulun kanssa hoidetaan. Ja pohdittiin sitä, että lain näkökulmasta yksi niin kuin selkeä kriteeri ja sosiaalityöntekijän tehtävä on vastata siitä lapsen kasvusta ja myös siitä koulun käynnistä. Eli siinä kohtaa, kun sitä sijoitusta mietitään, niin joudutaan miettiä myös se, että minkälainen koulupaikka on sen lapsen tarpeita vastaava. Joten täytyy olla myös, niin kuin kiinnittää huomiota myös niihin sivistys- ja peruspalveluita, joita sillä perhehoitajan niin kuin ikään kuin alueella on ja minkälaista se lähikoulu siellä on ja onko mahdollisuus käyttää kauempaa niitä kouluja. Sitten sille oppilaille paljon mietittiin myös sitten ehkä sitä, että jos tulee perhehoitajan muuttamisia tai joudutaan väliaikaisesti sijoittamaan sitten uuteen perheeseen tai ottamaan laitossijoitus siihen väliin, että miten niissä kouluissa, niissä kasvuympäristöissä voi se lapsi sitten jatkaa, että minkälaisia sopimuksia sen suhteen voidaan tehdä. Että yleisesti katsottiin, että koulu ja sitten alle kouluikäisen kohdalla varhaiskasvatus niin on semmoisia kasvuympäristöjä, jotka niin kuin tukee sitä oppilasta, eli tässä tapauksessa lasta niin kuin tosi merkittävästi. Ja niin kuin täytyy ikään kuin lopettaa se, tai täytyy niin kuin osata ajatella niin, että kun lapsi sijoitetaan perhehoitoon, niin hänen ongelmansa ei ikään kuin, niin kuin poistu. Että se lapsi ei ole koskaan ongelma itsessään, mutta että hän vie sinne niin kuin perhehoitoon ja sijoituspaikkaan ikään kuin sen oman historiansa mukana, ja se perhehoitaja tarvitsee sitä ihan samanlaista tukea kuin kuka tahansa vanhempi tarvitsisi.
tarvitsisi ja lapsi edelleen myöskin, eli tukea tarvitaan. No me mietittiin varmaan ehkä sitten ihan viimeiseksi varmaan tätä hyödyllisyyttä tai ensisijaisuutta. Ja käytiin vähän läpi sitä sisukasmallia, mikä on ehkä hiukan samantyyppinen kuin tässä perhehoidon mallinnuksessa ollut tämä tämmöinen tiimimallinnus. Eli siinäkin on tämmöinen moniammatillinen tuki sijoitetulle lapselle. Ja lähentelee aika paljon sitä opiskeluhuoltolain mukaista moniammatillista, monialaista asiantuntijaryhmätyöskentelyä. Eli että lapsella on tämmöinen yksilökohtainen tiimi järjestettynä sinne kouluun, joka voi yhdessä sen koko verkoston kanssa miettiä sen lapsen riittäviä tukitoimia. Ja mietittiin paljon sitä, että varsinkin niin kuin lasten ja perheiden ongelmien moninaistuessa niin tämmöinen tiimiajattelu on tärkeä tuki niin kuin sille perhehoitajalle ja sosiaalityöntekijälle, sille lapselle ja niille kaikille verkostoille. Eli ettei yksin tarvitse niin kuin niiden osata niin sanotusti kaikkea, että asiantuntijuutta voidaan jakaa. Ja sitten mietittiin ikään kuin sitä erityistä ja tehostettua tukea tuolla koulussa, eli justiin edellisessä, kun mainittiin siitä sijoituksen tuottamasta traumasta tai niistä niin kuin ennen sijoitusta olleista asioista, että lapsi kantaa niitä mukanaan ja niin kuin nähtiin ihan tärkeänä, että esimerkiksi psykologin arviota tai muuta voitaisiin, niin kuin tässä sisukasmallissakin on, niin tarjota mahdollisesti kaikille lapsille, koska siihen oppimiseen ja koulunkäynnin niin kuin ikään kuin sujumiseen vaikuttaa monet muutkin kuin sitten semmoiset neurologiset oppimisvaikeudet. Että tavallaan semmoinen varsinkin alkuvuosiin panostaminen ja sitten toisaalta taas uudestaan murrosiässä panostaminen nähtiin tärkeänä. Sitten tosiaan tämä pysyvyyden painottaminen merkityksellistä, siihen palataan tuossa vielä myöhemmin uudestaan, kuten myöskin tähän lapsen etuun ja osallisuuteen. Eli se on semmoinen läpileikkaava periaate. No mitä sitten sieltä mallinnuksesta ehkä niin kuin tästä opiskeluhuollon tai koulunkäynnin näkökulmasta puuttuisi, niin tavallaan sieltä ehkä puuttuu semmoisia selkeitä mallinnuksia ylipäätään. Eli meillä oli erilaisia skenaarioita tässä, että toisaalta niin kuin jollain on kokemusta, että koulussa ajatellaan, että lapsen asiat on niin kuin hoidossa, kun hänet on sijoitettu ja jotenkin se tuen tarve vähenee tai lakkaa. Ja koulun roolia ei tarvita samassa määrin. Ja toisaalta oli kokemuksia siitä, että joskus niin kuin jotkut perhekodit tai perhehoitajat saattaa haluta ikään kuin aikaa sille oman kiintymyssuhteen muodostamiselle ja he saattaa kokea sen niin kuin itselleen niin kuin hankalaksi, että lapsi puhuisi vaikka kuraattorin tai psykologin kanssa ja ikään kuin sivuuttaisi sen muodosteilla olevan kiintymyssuhteen sitten sen perhehoitajan kanssa. Vaikka esimerkiksi murrosiässä se on aika luontevaa, että myös vieraiden tai muiden aikuisten kanssa halutaan puhua. Toisaalta mietittiin myös sitä, että koululla ei ole aina niin kuin tietoakaan myöskään siitä, että kenen kanssa pitäisi aina missäkin asiassa asioida. Eli puhuttiin siitä, että koulukaan ei saa sit sivuuttaa sosiaalityöntekijää, eli asioida vaan niin kuin vaikka perhehoitajan kanssa ja kuormittaa häntä niin kuin tavallaan liikaa ja asettaa hänen harteilleen sen, että hän huolehtii, että sosiaalityöntekijä tietää, vaan että koulunkin vastuu on sitten tiedottaa sitä sosiaalityöntekijää ja ottaa hänet mukaan niihin asioihin. Lähinnä kun mietitään sitten niin kuin tuen myöntämisiä. Ja tosiaan tuosta olikin tuosta kouluympäristön merkityksestä ja tuossa aikaisemmin. Eli mietittiin sitä, että koulupaikan suhteen pitäisi olla semmoista joustavuutta myöskin, vaikka jouduttaisiin tekemään niitä, ettei niin kuin se lähikoulu olisikaan välttämättä se koulu vaan, että jos se lapsi sijoitettaisiin hiukan kauemmas, että saisi jatkaa edelleen siellä samassa koulussa, jossa on niin kuin hänellä se pysyvä ympäristö- ja ystävyyssuhteita, niin aikuissuhteita, jotka on niin kuin ollut, että opettajatkin viettää useita tunteja sen lapsen kanssa päivässä, että on niin kuin tärkeitä aikuisia. Oliko tuossa nyt jotain? Joo. Ja sitten tosiaan tuosta sosiaalityöntekijän aktiivisesta roolista, että puhuttiin, että tuossa oli sosiaalityöntekijöitä, jotka tosissaan niin kuin suorastaan kaipasi sitä, niin kuin, että älkää jättäkö yksin, että pitäkää niin kuin ajan tasalla ja niin kuin, että vaatii sosiaalityöntekijältäkin paljon, että pysyttelee sen tiedon perässä, että mitä se vaikka on se tehostettu tuki tai mitä ne koulun mahdollisuudet on. Että toisaalta niin kuin, että ei saa jättää sosiaalityöntekijää paitsioon, mutta toisaalta sitten myöskin se, että sosiaalityöntekijän velvollisuus on olla sen lapsen asioista päättävänä
aikuisena siinä, että on myös velvollisuus pysyä siellä yhteistyössä. Et kaiken tiedon huomioiminen on merkityksellistä, että sitä asiantuntemusta on niin siellä kotona, molemmissa kodeissa kuin sitten sosiaalityössä ja koulussa. No mitä olisi vielä huomioitava? Niin tosiaan toi sosiaalityöntekijän rooli ja se yhteinen tietous ja ne jotenkin niin kuin asioista sopiminen. Sitten jotenkin se yksilöllisyys, eli niin kuin toi tuli esiin, että on, välillä tuntuu raamitetuilta ne mahdollisuudet ja resurssit tukea koulussa lasta. Et meidän koulun tehostettu tuki on vaikka tätä ja avustajaa ei voida saada ja sitten menee semmoiseksi ikään kuin rahan pyörittelemiseksi, että kuka sen avustaja nyt maksaisi. Ja vähän niin kuin oli tässä niitä kustannuksista, eli ei päästä sinne sisältöön, kun menee aika siihen niin kuin vaikka rahasta puhumiseen. Ja semmoinen yhteisen tiedon lisääminen toisten työstä ja sitten semmoiset rakenteelliset niin kuin mahdollisuudet vaikuttaa siihen pysyvyyteen, kun aina tulee äitiyslomia ja tulee työpaikan vaihtoja ja tulee sairastumisia ja tulee, niin kuin tapahtuu pysyvyyttä rikkoutumista siinä aikuissuhteiden pysyvyydessä. Et niin kuin tavallaan rakenteella pitäisi mahdollisimman paljon tukea sitä, tehdä se mitä voidaan, koska kaikille me ei voida mitään. Ihmiset saa lapsia ja opiskelee ja vaihtaa työpaikkaa. Ja sosiaalityöntekijälle tosiaan mahdollisuus osallistua. Ja sitten tämä lapsikohtainen arvio on merkityksellistä, eli ettei niinku yliarvioitaisi omia kykyjä ikään kuin vaikka siellä koulussa, että pidettäisiin kiinni siitä ihanasta kiltistä lapsesta, vaikka hän olisi todella vankan tuen tarpeessa. Että hän itse asiassa hyötyisi enemmän sit jostain muusta tukiratkaisusta, niin kuin vaikka pienryhmässä tai jossain. Ja taas toisaalta sitten se, että ei vaan niin kuin hylättäisi sitä lasta ja lähetettäisi häntä, jos hänen kanssaan oikeasti olisi resurssit siinä pärjätä siinä luokassa, että ei niin kuin hankalaa lasta sit myöskään siirrettäisi niin kuin, ja annettaisi hänelle semmoista niin kuin kokemusta sen pysyvyyden rikkoutumisesta. Kysyttiin, että tuleeko systeeminen lastensuojelutyö näkymään koulukuraattorityössä, siihen en osannut vastata. Toivottavasti joku muu osaa jossain kohtaa, mutta ei vielä täällä ainakaan keskusteluissa liiku. Ja resursseja, aikaa, osaamisen vahvistamista, toisen työn tuntemusta, ajan niin kuin hyödyllistä käyttöä, jotenkin semmoista moniammatillisuutta ja kaikkien verkostojen yhteen kutomista tarvitaan. Ja no sitten tähän malliin liittyen, niin perhehoitajien keskuudessa on vähän hämmennystä ehkä siitä, että mikä on sitten sen vastaavan sosiaalityöntekijän ja perhehoitajien vastuutyöntekijän ero. Ja semmoiset, jolle ei ole vielä kokemusta siitä, että kun tämä malli ei ole jossain on toiminut ja jossain ei. Että se tavallaan niin kuin mietityttää, että mikä se on ja ketä pitäisi tavoittaa missäkin kohtaa. Sitten mietittiin vielä noita lukio- ja ammattikouluikäisiä lapsia, että myös jotenkin heidän kanssaan, että siellä opiskeluhuollossa ja koulunkäynnissä myöskin, ettei niin kuin pidettäisi heitä vielä aikuisina ja niin kuin ei annettaisi kodille sitten mahdollisuutta osallistua. Mutta semmoisia asioita tässä. Kiitos. Kiitos. Tässä huomaa hyvin sen, että tehdään vähän niin kuin väkivaltaa näille esityksille siinä mielessä, että keskustelua ja hyviä ajatuksia on ollut niin kuin todella paljon. Ja nyt tässä viimeisessä, niin tässä pitäisi käydä nyt vähän niin kuin siinä, tai tarvittaisiin vähän sitä samaa kuin oli siinä yhteinen vanhemmuusryhmä. Nyt nimittäin sekä puheenjohtaja että sihteeri ovat joutuneet, eivät ole nyt enää paikalla, niin on oikeastaan vaan näyttää, mitä heidän ryhmänsä on tuottaneet. He tuotti ne, kunhan saadaan näkyviin. Mutta ensinnäkin, että onko täällä tästä sijaissisarussuhteet ryhmästä, niin kuinka moni vielä paikalla? Kuka? No niin voisit oikeastaan, en mä tiedä, haluaisit sä ehkä sanoa nämä, olisit varmasti parempi niin kuin. Niin, ehkä tiivistetysti, niin voisit tälleen lennosta. Niinpä. Ketä täällä on, mutta täydentäkää.
Mä en tiedä, onko mä tietyllä tavalla jäävi, kun mä oon pesäpuustaja. eli jos kuka ei tiedä, niin pesäpuusta pynnysi aina. Mutta olin tosiaan tässä ryhmässä ja te kaikki olette sisälukutaitoisia. Biologisen lapsen tukemisen huomiointi todella tärkeä. Se oli varmaan yksi, mikä läpi leikkas kulki meidän siinä keskustelussa koko ajan. Kun itse ei ole tehnyt näitä muistinpanoja, nyt menee ensin pitää lukea, että mitä täällä olisi pitänyt ottaa omat muistinpanot. Tunteiden, ilmiöiden käsittelystä, niiden paikoista, eli kun sijaissisaruudesta puhutaan, niin puhuttiin siitä, että miten tärkeää olisi siellä ennakkovalmennuksen aikana, niin kuin siellä mallinnusraportissa sanottiin, että olisi ryhmiä tai olisi sen lapsen kanssa sitten sitä yksilökohtaista työskentelyä, niin että avattaisi se väylä, että olisi tilaa tuoda erilaisia tunteita, erilaisia ilmiöitä esille. Ja puhuttiin siitä, että miten työntekijät, kun jos kerran vuoteen, kaksi kertaa vuoteen tapaa, miten kerkiää edelleenkin vielä tavata sitten ne sen sijoitetun lapsen asiassa mennessään perheeseen, niin vielä sitten ne lapsen biologisetkin lapset siellä. Niin tämä voisi olla yksi keino siihen, että kun se on tavallaan väylä aukastu jo ennakkovalmennuksen aikana, on annettu lupa puhua niistä asioista, niin sitten se olisi hieman helpompaa ehkä. Siinä kiireessä ja niillä käynneillä myös lasten tuottaa sitä ehkä niitä omia huolia, omia kysymyksiään. Ja tämän sanoin ehkä minä siinä omana kokemustietona, että mitä on kuullut, että kun aika isoja asioita lapset joutuu kantamaan ja sitä sijaisvanhemmat siinä, ketkä oli, niin vahvisti ymmärtääkseni, että mitä lasten kesken tapahtuu, mitä menee ohitse kenties sijaisvanhempienkin, niin ovat oikeasti aina välillä melkomoisten taakkojen kantajina. Täällä on toive rauhallisista ja ennakoidusta siirtymistä, ainakin siellä kotiutuksen vaiheessa. Tässä oli meillä toinen sijaisperheen äiti oli enemmänkin tehnyt lyhytaikaista perhehoitoa ja varsinkin niissä sitten ne siirtymät tullessa perheeseen eivät ole tietysti ennakoituja, voi tulla yöaikaan ja voi aiheuttaa omissa lapsissa monenlaisia tunteita, monenlaisia reaktioita. Siinä keskusteltiin siitä, että miten olisi mahdollista saada sitten ihan juuri siihen tilanteeseen nopeasti sitä tukea ja apua niin, että myös omat lapset voisivat sosiaalityöntekijän tai ohjaajan kanssa käydä niitä asioita läpi, mitä siinä se tilanne herättää. Mutta sitten kun ollaan siinä päässä, että on kotiutuksen vaihe, niin että siihen nyt ainakin jäisi pikkusen enemmän aikaa kuin muutama tunti. Että joka pahimmillaan oli, että ilmoitetaan, että tänä iltana, iltapäivällä kolmen jälkeen, että tänä iltana lapsi sitten kotiutuu. Siitä menee eteenpäin. Joo. Siinä oli sitten ihan noita konkreettisia asioita, mitä tuolta taideryhmiä, sinujen ryhmiä, vertaisuutta. Ja ehkä tuon nyt nostan, että täällä oli teillä käytössä niitä omia sijaissisaruusasiaan perheen biologisten lasten kanssa työstämiseen omia vihkoja, ja meillä pesäpuussa oli niitä materiaaleja, kummastakin oli kommentit, että ne on hyviä, ne on konkreettisia apuvälineitä ja jäävät myös elämään sinne, että niihin voi sitten palata, kun on jotakin tehty ihan paperille. Ja sitten puhuttiin myös siitä, että se on molemmilta puolilta, että tarvitaan tunnistaa niitä erityisiä asioita, erityisiä piirteitä, mitä liittyy nimenomaan niille lapsille, jotka perheeseen sijoitettu, niille, jotka ovat perheen biologisia lapsia. Mutta sitten, että ei lapsia aina kaikessa eroteltaisi, että on perheen lapsia, jotka voi myös yhdessä osallistua. Se tuli tuossa sopeutumisvalmennuskeskustelussa meillä, että ikään kuin sopeutumisvalmennusta, että kaikki tarvii samaa ja sitten on niitä erityisiä asioita, joita tarvii erikseen käsitellä ja erikseen antaa tilaa. Tämmöinen ihan
tuo yhteydenpito sijoitusten päätyttyä vaihtelee, niin esimerkiksi se, että miettikää, mitä se lapsen näkökulmasta on se asia, että täytyy pyytää lupaa ja saada lupaa, että se lapsi, biologinen lapsi voi saada sen pois lähtevän sijoitetun lapsen kuvan itselleen ja sillä tavalla sitä erotyötä tai surutyötä käydä. Siinä kohti keskusteltiin ylipäänsäkin vähän näistä luvista ja salassapidosta. Mutta monenlaisia kysymyksiä tähän liittyy. Nyt joku varmaan voi täydentää, joku oleellisen tärkeä asia, minkä on unohtanut. Paljon keskustelua täälläkin ryhmässä. Kiitos ja kiitos joustavuudesta tässä kohtaa. Ton voi laittaa nyt tuohon. Nyt jos on joku semmoinen asia, mikä erityisesti olisi mielen päällä ja haluaisi jakaa kaikkienkaan, niin olisiko jollain joku semmoinen kommentti tähän ennen kuin niin sanotusti vedän yhteen päivän. Sen verran täydennä vielä tuohon äsken, että lupasin toimittaa siihen liitteeksi tutkimuksia, mitä on tehty tuohon sijaissisaruuteen liittyen, jos se ketä kiinnostaa, mutta siitä tuli kysymys siellä. Tuija sanoi sen verran, että musta on se hirveän arvokas asia tuossa meidän ryhmässä keskusteluun, että perhehoitajat koki tämän todella arvokkaana, että heitä on kutsuttu tähän yhteiseen kehittämispäivään ja toiveita tällaisille päiville nousi myös esille. Joo, siis noista sijaissisaruusasioista mä olin jotenkin niin kuin ihan hirveän iloinen, kun mä kuuntelin silloin, kun Tuija jäi ja mietti, että mitä näitä aiheita tähän näihin työpajoihin voitaisiin ottaa, niin että tuli nämä sijaissisarukset, koska mä oon itse opiskeluhuoltotyössä niin kuin asiakkaita tavatessa niin jotenkin kokenut sen niin kuin perhehoitajien ja sitten näiden sijoitettujen lasten sekä näiden sijoitettujen sijoitusperheiden biologisten lasten kaikkien kolmen niin kuin osapuolen suusta jotenkin sen, että et miten paljon se on semmoinen asia, missä sitä tukea tarvitaan. Eli kun on näitä biologisia lapsia sijoitusperheissä, niin kun he tulee vaikka murrosikään ja he niin kun kyseenalaistaa sen, että miksi mun vanhemmalla ei samalla laita vaikka riitäkään se aika tai kärsivällisyys mun kanssa, mikä on ihan inhimillistä. Sitten toisaalta näillä perhehoitajilla, että tietynlaista niin kun syyllisyyden kokemusta siitä, että miten mä jaan tämän ajan ja täytyykö mun jotenkin, että jotenkin siihen sitä tukea tarvitaan ja sitten semmoista jotenkin ohjausta kovasti. Ja sitten toisaalta näiltä sijoitussisaruksilta, että varsinkin perhekodeissa, missä aine saattaa olla niinku haastavampaa, niin useampaa kertaan on tullut näiltä lapsilta itseltään sitä, että heillä niinku saattaa olla keskenään vaikka kiristämistä, että joku tekee toiselle jotain pahaa, mutta he ei uskalla kertoa tänne perhekodin niinku omistajalle tai tälle vanhemmalle siitä välttämättä, koska he pelkää vaikka, että heidät sijoitetaan jonnekin muualle, jos tämä toinen lapsi niin kuin kiristää heitä jollain tiedolla. Ja niin kuin, että siellä on niin kuin tosi monenlaista ristipainetta, että mä ajattelen, että siinä on iso semmoinen, niin kuin, että olet se mikä osapuoli tahansa siinä, niin siellä on kuitenkin aina niitä muita lapsia. Ja perhehoito on mielestäni ihan hirveän arvokas asia, joten sitä asiaa tarvitsee, niin kuin, siihen tarvitsee saada sitä tukea. Nämä ei ole niin kuin helpoimpia asioita. Niin olin ihan hirveän niin kuin iloinen tästä. Mielestäni todella, todella tärkeä asia. Kiitos. Kiitos, Anne. Mä haluaisin vielä tuoda esille sen, että jatkossa kun on yhteiskehittämispäiviä tai kehittämispäiviä, niin biologisten vanhempien myöskin osallistuminen näihin päiviin niin olisi hirveän tärkeää ja mietittäisiin, että mikä heidän roolinsa on tässä. Kuitenkin se nousee hyvin vahvasti tässä tuen suunnittelussa ja siinä toteutuksessa, niin kyllä mä ajattelen, että mietittäisiin, että minkälaisessa roolissa ja miten.